Tein sinulle piiraan. Veljet, mikä maku? Piiraan maku. Tykkään laulaa. Tykkään tanssia. Tykkään junista. Hei, katossa lukee hyväuskoinen. No niin, näkyy sen näköjään pöllet mun keuhkot. Kuole peruna. Ei tänään. Hähä! He sanovat, että voisi koskaan opettaa laamaa ajamaan. Voi ei, laama, voi ei! Tohtori, taidan olla homoseksuaali. Kuinka niin? Sateenkaaria! Oletko sinä mies vai hiiri? Hei lapset, toin teille keksejä. Tykkään junista. Desmond Kukarhu! Miten minä päädyin tänne? Loppu! Haha, en osaa lukea. Kissatappelu! Voi ei! Olen allerginen suloisuudelle! Mitäs tuumailet, poika? Tykkään junista. Ohoho, niin tykkäät tosiaan. Hei, tiedätkö kuka on homo? Se... En malta odottaa syödä tätä rinkeliä. No maltatpas. Niin, taidat olla oikeassa. Cake bomb!